No niin, tervetuloa taas seuraamaan meidän Forest Innovation Talks podcastia. Tässä podcastissa me puhutaan siitä, miten innovaatiot puu- ja metsäalalla muuttavat maailmaa ja miten tutkimusyritykset, ihmiset kohtaavat täällä meidän Helsingin yliopiston Viikin kampuksella. Ja tietysti ehkä erityisesti siitä, että miten moninaisesti innovaatiotoiminta ja innovaatiot näyttäytyy meidän yliopistolla. Mä olen Pohjolan Mikko ja hostan tätä podcastia ja vedän Viikkivuuden Forest Innovation Hubia. Tänään meillä on vieraana strategisen markkinoinnin ja johtamisen professori Petri Parvinen Metsätieteen osastolta. Tervetuloa ja kiva, kun olet messissä. Kiitos, kiitos. Menikö toi titteli muuten oikein? No se on, näin se on. Mulla on tämmöinen koekaniini tehtävä olla taloustieteen osaston ja metsätieteen osaston välillä tämmöisenä niin kuin double affiliationina. Okay. Sitä kokeillaan nyt, kun yritetään tosiaan tämänkin asian nimessä saada aikaiseksi poikkitieteellistäkin innovaatiota ja yritystoimintaa sitten yliopistolla. Kyllä. No se on. Eli metsätieteen ja taloustieteen osastolla. Niin, tavallaan niiden välillä, että kyllä. Paljon touhua on kyllä näiden metsätieteellisten uudistuvien luonnonvarojen parissa, mutta taloustieteellinen niin kuin tausta ja sitä kautta on niin kuin liiketaloustieteilijä enkä metsätieteilijä. Niinpä. Mutta näin ekaksi alkuun niin me aina kysytään, että mitäs kuuluu ja mitäs näin niin kuin kohta juhannuksen kynnyksellä. No niin, tietenkin niin kuin nythän on just ollaan saamassa tämä niin sanottu gradusesonkin valmiiksi. Että siinä kohtaa, kun opinnot päättyy, niin aina opiskelijat toteaa, että ai niin se gradu. Ja sitten painetaan aina tätä kesäkuuta sitten gradujen merkeissä, niin on ollut erinäköisten gradulaisten auttamista ja tarkastelemista tietenkin paljon nyt. Ja se on hyvä asia, että meillähän on paljon toimeksiantograduja ja tehdään paljon yhteistyötä niin kuin paitsi korkeakoulujen välillä, niin yritysten kanssa siinä, että mielenkiintoisista aiheista ei ole yhtään haittaa, että joutuu graduja ohjaamaan, eikä yhtään haittaa, että graduryhmässä järjestettiin ylimääräisiä sessioita taas sitten loppukeväästä sen takia, että ne on niin mielenkiintoisia ne gradut ja kyllä. Mun mielestä niin siellä puolella tapahtuu paljon positiivisia asioita. Joo, se on hyvä. Hyvä kuulla ja ehdottomasti näin. Ja sä tuosta mainitsitkin jo lyhyesti, että taustasta, mutta mitäs näin muuten, että sä oot nyt ollut täällä proffana täällä, mutta mikä sun oma tausta, miten sä tähän hommaan oot päätynyt? No joo, varmaan se yksinkertainen tarina on se, että olin ensimmäinen myynnin johtamisen professori. Suomessahan se tarkoittaa käytännössä aika usein sitä, että ollaan syvien substanssialojen kanssa tekemisissä. Eli kun tämä ei ole tämmöinen niin kuin tavallaan minkään Istanbul tai muu niin kuin tavallaan kauppapaikka, ei edes Rotterdam, vaan täällä kuitenkin Suomesta myydään asioita, joita kehitetään pitkälle. Jalostusarvot on korkeita ja näin, niin se on niin kuin aina tietenkin leimannut tätä myynnin tutkimusta, jota mä oon paljon tehnyt. Ja sitä kautta niin tällaiset syvä substanssialat, mä oon aina kiinnostanut terveydenhuoltoa ja uusiutuvat luonnonvarat. Ne on ollut mulla aina semmoisia niin kuin tavallaan toimialoja, jotka todella niin kuin syvällisesti kiinnostaa myös siellä niin kuin teknologian ja tutkimuksen puolella. Ja aikanaan Aalto-yliopistossa töissä ollessani käynnistelin tätä yrittäjäekosysteemiä sitten siellä. Opiskelijat oli aktiivisia ja teki slashia ja startup-saunaa ja muuta, ja sitten siellä mä olin käynnistämässä näitä yrittäjyysopintoja sitten niin, että tuli sivuaineet ja sen sellaiset. Ja varmaankin se tänne siirtyminen on osittain kiinnostusta tietysti näihin uudistuviin luonnonvaroihin, mutta myöskin siihen, että Helsingin yliopisto on halunnut järjestelmällisesti myös sitä yrittäjyyden ja innovaatioiden merkityksellisyyttä korostaa näissä emotieteissään, joiden ympärillä nämä tiedekunnat sitten rakentuu. Kyllä. Ja se on niin kuin nyt itse on täällä työskennellyt 1,5 vuotta, niin kyllähän se näkyy täällä juuri meidän tiedekunnassa, että tavallaan ollaan pyritty tuohon niin kuin olemaan jollain tavalla vähintäänkin edelläkävijöitä. Ja kyllä se näkyy muuallakin. Mä oon paljon valmentanut näissä erilaisissa esimerkiksi Think Companyn ja muiden järjestämissä hautomo, kiihdyttämö ja tämän tyyppisissä niin kuin poikkitieteellisiä tai tiedekuntakohtaisia, mutta kuitenkin niin kuin, kyllä kaikilla kampuksilla ja kaikissa tiedekunnissa on tätä vipinää. Humanistitkin on hyvin aktiivisia, lääkiksessä on ollut jo pitkään tällaista. Kumpula on tietenkin aivan erinomainen ollut myöskin tämän tyyppisessä toiminnassa ja paljon tapahtuu. On tosi ylpeä siitä, miten Helsingin yliopisto on ehkä hieman jälkijunassa, mutta kuitenkin niin kuin, korostanut tämän asian merkityksellisyyttä Suomessa. Joo, kyllä. Hyvä kuulla. Mites jos vielä tuosta
sun arjesta ja tekemisestä, niin miten sitten tämä podcastin teema, innovaatiot, miten ne näkyy sun arjessa? Näkyykö ne, onko se semmoinen laajempi asia vai? No tietenkin siis kaikkien arjessahan näkyy tämä niin kuin erinäköinen innovaatiohypetteleminen aina niin kamalasti ja se on tietysti yksi aidon aikaansaamisen suurimpia esteitä, että niin kuin vaahdotaan asioiden ympäriltä ja ei tavallaan löydetä sitä varsinaista ydintä, mikä tässä nyt on niin merkityksellistä. Mielestäni tämä on hyvä esimerkki tämä niin kuin yhden maailman, onkohan nyt top 10 rikkaamman ihmisen Jeff Bezosin uusi business, että hän on tunnettu siitä, hän on Amazonin perustanut ja tällä tavalla ollut innovatiivinen omassa toiminnassaan, mutta hänen niin kuin bisneksensä on sen, että hän haluaa tehdä saman kuin Elon Musk ja viedä satelliitteja tuonne avaruuteen. Ja sitten kun joku kysyy, että minkä takia tällainen bisnes, niin hän sanoo, että hänen mielestään se bisnes ei ole niin kuin vielä valmis, kun niin kuin, että kysyy, että toimiiko sun niin kuin kännykkä lentokoneessa. Yksinkertainen asia. Toimiiko sun kännykkä lentokoneessa? Ei toimi, eli tarvitaan lisää satelliitti-infraa, jotta ne kännykät oikeasti toimisi niin kuin kunnolla siellä lentokoneessa. Kyllä. Niin jotenkin mun mielestä se on vaan aseista riisuvaa, että tommonen niin miljardööri ajattelee noin yksinkertaisesti ja sitten todennäköisesti myös saa aikaan jotain hyvin niin kuin tavallaan merkittävää innovatiivisuutta niin, että internetyhteydet voisi tulla niin kuin lentokoneisiin ja sen lisäksi niin kuin saadaan ehkä tälle nykyiselle teleoperaattori runkoverkkoinfralle sit vaihtoehto myöskin, niin kuin, että mitä satelliittipuheluina on aikaisemmin ymmärretty, niin se voi olla hyvinkin kilpailukykyinen sitten tietoliikenteessä. Niin mun mielestä niin tämän tyyppinen reaalimaailman maalaisjärkinen ajattelu olisi monesti aika hyväksi myöskin innovaatiotoiminnalle ja ainakin mun arjessani se aikanäköinen innovaatiohöpöttäminen ja vaahtoaminen niin kuin häiritsee päivittäistä mielialaa jonkun verran. Se on kyllä hyvä pointti myös, että kyllähän tässäkin, kun tässä meidänkin toiminnassa, kun pitää tavallaan niin kuin, otsikon mukaisesti paljon puhua nimenomaan siitä innovaatiosanasta ja sitten se ja vielä erityisesti kun ollaan täällä yliopistolla, se voi tarkoittaa niin monta eri asiaa ja jokaisella on oma näkökulma ja sit kun ollaan terveen kriittisiä ja vähän voi olla johonkin allergioitakin, niin sit se vaan käsitteen ympärillä pyöriminen menee helposti täällä semmoiseksi, että varsinaiseen asiaan ei päädytä. Että on kyllä vissi pointti. Ja siitä tämmöinen meidän ehkä tähän, mitä me aina pyritään näissä kysymään, niin kuin, että mitä se sitten, niin liittyen tuohon vähän, niin kuin, että mitä se on sun arjessa, mutta miten sä hahmotat tämän innovaatiot käsitteen, kun ajatellaan tätä meidän akateemista yhteisöä ja akateemista ympäristöä. Mitä se sulle täällä tarkoittaa? No niin kun, jos ihan syvällisesti haluaa hetken ajatella, niin mä oon aina ajatellut tälleen niin kuin tämmöisen akronyymin kuin TRDA kautta tätä akateemista työtä, että on niin kuin todella tyhjää ja onttoa tehdä niin kuin tutkimusta ilman, että se aidosti on jo alun perinkin motivoitunut ja informoitunut siitä, että mitä siitä voi kehittää ja mihin sitä voi käyttää. Eli Theory, Research, Development, Application. Ja mä näen paljon semmoista tutkimustoimintaa, joka on hyvin niin kuin pelkästään teoriavetosta, että ei tehdä itse asiassa edes mitään niin kuin kunnon tutkimusta ja keskitytä johonkin tutkimustuloksiin, vaan tietyllä tavalla niin kuin pyöritellään tutkimuksellisesti teorioita. Mä näen paljon researchia, jolla ei ole mitään tekemistä developmentin kanssa. Siitä ei niin kuin kehitetä mitään. Ja mä näen paljon R&Dtäkin, joka on niin kuin tavallaan lähtenyt T- tai R-lähtöisesti ilman, että siinä niin kuin on mietitty, että mitäs tästä voisi sitten tehdä. Tämä on niin kuin tämmöinen tyypillinen, jopa patentoitava juttu, että sä patentoit jotain ja sitten mietit, että no, mitäs täällä nyt sitten tehdään. Kyllä. Niin tämä on mun mielestä niin semmoinen syvällisesti tärkeä asia, että pyrittäisiin kaikkea yliopistollista innovaatiotoimintaa ohjaamaan niin, että tämä TRDA-ketju olisi kokonaisuudessaan jonkinasteisesti niin kuin selvillä, kun lähdetään ihmisten parhaita vuosia ja isoja rahoja niin kuin allokoimaan niihin. Joo, toi on hyvä. Nyt me saatiin heti tämmöinen hyvä lyhennelmä nyt, jota kuuntelijatkin voi sitten pohtia itsekseen, että mitä se omassa tekemisessä tarkoittaa. Theory, Research, Development, Application. Näin, joo. Kyllä, toi on hyvä. Ja nimenomaan
se on kyllä jo ihan vahvistaa tätä jonkinlaista omaakin kokemusta, mutta kyllä se on yllättävän vaikeaa niin kuin siirtää katse applikaation, kun ollaan siellä tavallaan tutkimustieteen, niin kuin, jossa kuitenkin se on sitä aika tavallaan se akateeminen ura on sitä sen oman pienen kapean reijän kairaamista. Miten sä näet sit siinä, niin, mikä se ehkä se vaikeat vaiheet tai pullonkaulat, ettei... Niin, kyllä mä uskon, että kaikkein menestyneimmät ihmiset akatemiassakin niin kuin tavallaan pääsee sinne D:n ja A:n niin kuin niskaan, ja he yleensä he kaikkea menestymistä vaan selittää tuuri ja ajatus. Eli oli oikeassa paikassa oikeaan aikaan, ja sitten oli hoksnokkaa ja niin kuin riittävästi paukkuja siihen haasteeseen, niin ei nyt lähdetä niin kuin tavallaan idolisoimaan ketään, vaan niin kuin muistetaan, että tämä normaali jakauma esiintyy, ja silloin yleensä niin kuin tavallaan kaikilla menestyjillä ennen kaikkea ollut hyvä tuuri. Mutta kyllä siellä niin kuin näkyy varmaan sit se, että se tuuri käy semmoisessa asiassa, että ihmisellä on joku use case, joku tavallaan konkretia, mikä siitä sitten tulee. Ja mun mielestäni sen niin kuin piinkova jahtaaminen, että ei niin kuin suostu lähteä tekemään jotain ennen kuin tietää, että mitä tästä sitten oikeasti tulee, niin se on se, että se kutsu, että sulla on vaan joku aihealue, jota sä pyörittelet, tai joku asia, mitä sä kehittelet niin kuin tutkimuksellisesti, niin tongit ja pengot, niin se on niin kauhean houkuttelevaa, että lähdetään tutkimaan tätä asiaa ilman, että oikein niin kuin tiedetään, mikä se on. Ja jos mä jotain niin kuin tavallaan yleisesti toivoisin, että näkisin enemmän, on se, että niistä tutkimustuloksista puhuttaisiin paljon enemmän kuin niistä journaleista tai niistä menetelmistä tai niistä teorioista tai niistä, kenen kanssa sitä on tehty tai kuka sitä tarkasti lehteen. Että se, että ne tutkimustulokset on oikeasti hyvin ytimessä siinä koko ajan mietinnässä ja keskustelussa, niin auttaa sitä, että se development ja application puolikin pääsee sitten kehittymään. Että semmoisissa asioissa, missä joku on huomattavasti nopeampi tai säästää huomattavasti jotain resursseja tai on huomattavasti älykkäämpi tai pystyy tekemään asioita mitä ennen tai näin, niin sellaisissa asioissa yleensä sit se soveltaminenkin on lähempänä. Joo, kyllä. Ja toi on kiinnostava näkökulma tavallaan. Sitä helposti ajattelee, että kyllähän me niistä tuloksista täytyy puhua tai puhutaan, mutta se ehkä tässä kontekstissa onkin niin, että se tulos onkin se, että kuinka hyvä artikkeli, kuinka hyvä journali ja niin ei puhuta niistä tuloksista. Niin just näin. Että todellakaan niistä todellisista tutkimustuloksista, että jos nyt kaksi kollegaa keskustelee keskenään, ja tämä on muuten ollut ihan hauskaa tekoälyn kanssa, että kuitenkin Google Scholarhan on ollut pitkään hyvä työväline kaiken maailman niin kuin tällaisen kirjallisuusanalyysin tekemiseen, ja nyt sitten tietenkin kun näihin olemassa oleviin LLM-tekoälyihinkin on tullut tämän tyyppisiä ominaisuuksia, niin niitäkin voi hyödyntää, mutta semmoinen, mikä on ollut tosi mielenkiintoista, on sitten keskustella, että kun on jotain niin sanottuja hienoja ja hyviä artikkeleita, ja niissä on ne tulokset, niin joskus olen huvittanut itseäni ja opiskelijoiden kanssakin olen haastanut heitä kriittisen ajattelun kehittämiseksi tekemään sellaista, että keskustelee, että no mikäs tässä tutkimustuloksessa, tämä on niin kuin hieno elegantisti tehty juttu, mutta mikä tässä nyt on niin kuin oikeasti merkityksellistä tai yllättävää. Niin eipä siinä niin kauhean kauan kestä ennen kuin se, jos vähänkin antaa sellaista siimaa, että on itse skeptinen sen suuntaan, niin ne tekoälyt rupeaa sanoa, no niin, että eihän tässä nyt niin kuin mitään ihmeellistä loppujen lopuksi ollutkaan, tai että mikä se niin kuin merkityksellisyys tällä sitten lopulta on. Joo. Niin tämä on mun mielestä semmoista tervettä just yliopistotasosta kriittistä skeptisyyttä, että myös omaa toimintaa tarkastellaan sen näkökulmasta, että tuleeko tästä niin kuin yhtään mitään niin kuin ulos, vai pyöritelläänkö mä vaan näitä asioita. Joo, totta. Miten sitten, jos niin kuin pelaat omaan kokemuksiin tai omaan tekemiseen tai mitä olet täällä nähnyt, niin tuleeko mieleen jotain konkreettista esimerkkiä jossain hankkeessa, jossa on päästy tavallaan tämän yli ja viety, on se sitten niin kuin tutkimuksesta lähtien tai muuten, niin kuin onnistunutta applicationia, joka pohjautuu tutkimukseen ja tieteeseen? No tietenkin siis onhan valtavan paljon olemassa näitä, ja mun mielestä yleisesti, jos katsotaan vaikka Helsingin yliopiston innovaatiotoimintaa ja sitä, että missä niitä isoja
kansainvälisiä menestystarinoitakin on tullut, vaikka lääketieteen tai health techin puolella, niin siellähän näkyy se, että siellä lähdetään ihan selkeästi niin kuin kehittämään johonkin sairauteen jotain lääkettä. Ja se niin kuin tavallaan tämmöinen niin kuin terapia-aluekohtainen niin kuin minimissään, ellei sitten jopa ihan targetoidusti tiettyyn sairauteen tietyllä indikaatioilla tiettyä lähdetään niin kuin tutkimaan, että olisiko tällaisesta biomarkkerista tai tällaisesta drug delivery system, niin kuin välittäjämekanismista sitten niin kuin, jotain hyötyä tämän tyyppisen sairauden hoitoon tämmöisellä molekyylillä. Ja se on niin kuin mun mielestäni kuitenkin se perusajatus on siellä oikea, ja mä toivoisin, että ihan sitä perusajatustakin olisi muualla. No mitä niin kuin, siis itse mä yritän vaan aina ajatella sitä, että se menee käytännön kenttäkokeiden kautta, että useinhan tämmöinen niin kuin eksperimentti, kenttäkoeasetelmatyyppinen tutkimusmenetelmästö jo ohjaa sua aikaisemmin kehittämään jotain, mitä sä voit sitten siellä kentällä kokeilla. Eli niin kuin se on myöskin menetelmävalinta, että omassa tutkimusryhmässä on tällä hetkellä tällainen, me kehitetään sekä ihmisen niin kuin henkilökohtaista omaa kloonia, että sit siihen perustuvia hyvin niin kuin tämmöisiä perustiedetyyppisiä laskennallislogiikka, algoritmi, mekanismeja siihen, että miten sen keinotekoisen ihmisen muisti toimisi. Se on niin kuin hyvin kaukana se ajatus. Ja meillä on tavallaan 5-portainen muistijärjestelmä siinä, että jos Mikko Pohjolasta tehdään klooni, niin kun ei voida emuloida ihmisen muistia, että se on niin kuin mahdotonta nykyisellä laskentateholla emuloida niin kuin tavallaan ihmisen aivojen toimintaa, niin miten voitaisiin luoda lähimpänä sitä olevaa niin kuin kloonimuisti, jossa olisi meidän niin kuin näkökulman mukaan 5 eri tasoa. Okay. Ja ollaan sitten yritetty tietenkin, että miten tätä niin kuin tästä nyt innostuu, että mihin tätä muistia sitten käytettäisiin. Ja nyt meillä on ensimmäinen keissi, jossa erään alan ammattilainen, joka on ylibuukattu, ja sitten hänellä on myös sellainen, että hänen asiakkaansa haluaisivat, että hän olisi käytettävissä öisin. Yeah. Me ollaan niin kuin löydetty se use case nyt puolen vuoden etsinnän jälkeen, missä me oikeasti päästään nyt luomaan tämmöinen moniportainen muistiklooni hänelle niin, että hänen asiakkaansa voisivat asioida hänen kanssaan öisin. Ja sitä me sitten kenttäkokeessa testataan. Hänellä on jo katsottuna ne asiakkaat, jotka ovat niin kuin riittävän rohkeita asioimaan hänen klooninsa kanssa eikä hänen itsensä kanssa. Yeah. Ei kukaan ole niin immuuni, kaikilla se on vaikeaa. Meilläkin on niin kuin kestänyt tässä melkein vuosi oikeastaan, että me ollaan löydetty se, että missä tämä niin kuin oikea use case sitten on. Ja sen jahtaaminen on älyttömän tärkeää. Ei sitä välttämättä mikään business tarvitse tulla, mutta se kuitenkin sitten jo ohjaa sitä tutkimusta siihen DA-suuntaan niin, että se theory ja research, mitä me tässä esimerkiksi tehdään kokonaan tämmöisen niin kuin, kloonimuistin perusteoriaa, että mitkä ne palikat on, kun ihmistä ei voida kopioida, niin se ohjaa niin kuin meidänkin tekemistä. Myöhemmin tänään menen taas sitä tekemään, niin jotenkin tämän tyyppistä niin kuin kenttäkoeasetelmavetosta toivoisin näkemäni enemmän. Joo. Mites sitten, toi on hyvä. Mites sitten, tuosta tulee niin kuin mieleen niin kuin jatko, että okei, että paljon puhuu, tai ehkä kärjestysti joskus ajatellaan, että tavallaan markkinoiden logiikalla, bisneksen logiikalla ja tutkimuksen tekemisellä on ristiriita, ja tietyllä tavalla siellä onkin, että tehdään eri syistä. Miten sä näet niin kuin vaikkapa tuon käytännön esimerkin kautta, että onko niissä logiikoissa joku semmoinen vaikeus, joka sitten vaikka tämän asian sinne DA-suuntaan viemisen estää, tai mitkä ne esteet siellä eihän meillä sinänsä siis, kyllä meillä on niin kuin aika laajasti yhteiskunnallisesti ja yhteiskuntatieteellisesti tunnistettu tämä arvontuotanto. Eihän se tarvitse olla mitään raha-arvontuotantoa sinänsä, vaan siinä voi olla paljon muita niin kuin arvontuotannollisia elementtejä, jotka edistää asioita, jotka koetaan arvokkaiksi tai näin. Joo. Niin kyllä mä vaan niin kuin näen, että ei se siihen pidä tyssätä, etteikö meillä niin kuin tavallaan olisi riittävästi ymmärrystä arvontuotannosta niin kuin kapitalistisen järjestelmän ulkopuolella. Että kyllähän me nyt hyvin tiedetään se, että mitä niin kuin arvontuotantoa ihmisille voidaan tehdä sosiaalisesti ja minkälaista niin kuin tavallaan ympäristöllistä arvontuotantoa me voidaan tehdä.
ja näin, että se ei mun mielestäni ole ollenkaan niin kuin riittävä selitys sille, että minkä takia jotkut tieteenalat saisivat lilliä niin kuin tämmöisen arvontuotantoajattelun ulkopuolella. Niinpä. Ja jos sä pyrit jotain arvoa tuottamaan, niin silloinhan varmaan sun pitää sinne DA-suuntaan päästä. Että se, että vaan niin kuin tietyllä tavalla on jotain ymmärrystä, ilman että se ymmärryskään sitten vaikuttaa kenenkään ja kenenkään tekoihin ja sitä kautta tulee sitten käytäntöön, niin kyllä mulla on niin kuin vaikea suhtautua niin kuin sieltä ymmärtäväisesti siihen, jos joku näin argumentoi. Joo. Ja tässä itsekin näin se, ja mekin sitä yritetään enemmän puhua niin päin, että ennen kaikkea on siitä niin kuin, että just vähän niin kuin arvo, mutta että käyttää sanaa vaikka impact tai vaikuttavuus. Mikä se on se, että sen niin kuin tutkimustuloksen tai tekemisen vaikuttavuus voi syntyä jossain muuallakin kuin siellä kapitalistisessa systeemissä. Niin, mä ajattelen ehkä sitten niin tavallaan sitä skaavan kautta, että mun mielestä niin se volyymi tai skaala, joka on aina siinä vaikuttavuudessa sitten niin kuin mukana, niin mun mielestä niin se ei ole niin kuin ollenkaan välttämätön komponentti siinä, kun mietitään, että mitä niin kuin tehdään. Että sitä on niin kuin vaikea myöskin etukäteen arvata, että kuinka niin kuin yleistettävä tästä asiasta tulee, kun sä sitä olet kehittämässä. Et sehän niin kuin tietyllä tavalla sit vasta selviää useiden iteraatiokierrosten jälkeen. Mutta se, että sä lähtökohtaisesti lähdet tekemään jotain, millä voi olla jotain vaikutusta, jolloin niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin impaktiajattelu ja ajatellaan, että onko tämä niin kuin tavallaan esimerkiksi globaalin tason ongelma tai onko tämä niin mulla on niin kuin taas vaikea motivoitua siihen, etteikö suomalaisissa yliopistoissa voitaisiin esimerkiksi tehdä niin kuin melko marginaalisista suomispesifeistä asioista tutkimusta, jos niissä on hyvä tämmöinen niin kuin impaktityyppinen niin kuin näkökulma. Ja niillä ei välttämättä ole niin kuin hirveän laaja-alaista niin kuin vaikkapa Suomen historiaan täysin kytkittyä maantieteeseen tai yrityskantaan tai sosiaaliseen ongelmatiikkaan tai vaikka suomalaiseen genetiikkaan, että jos Suomessa on vaikka tiettyjä sairauksia jonkun genetiikan takia, niin kyllä mun mielestä on aivan perusteltua silti niin kuin tutkia sitä, varsinkin suomalaisissa yliopistoissa, että kyllä. Ja sitä ei tosiaan voi tietää, että onko sillä asialla kuinka laaja globaali vaikuttavuus sitten myöhemmin. Joo, eli tavallaan vaikuttavuudessa on tämä niin kuin vähintään kaksi ulottuvuutta, mutta toinen on juuri se, että on tämä tavallaan tämä vaikuttavuuden suuruus ja sitä sä sanot, että ei voi tietää välttämättä etukäteen, tai jos sitä rupeaa etukäteen arvioimaan sen perusteella, niin mielenkiintoiset asiat jäisi tutkimatta, jäisi selvittämättä, tai tärkeätkin asiat jäisi selvittämättä, jos aina katsotaan vaan sitä niin kuin vaikuttavuuden maksimointia. Ehkä se on turvallisempaa ajatella niin kuin tavallaan sen jonkinnäköisen kehityksen ja soveltamisen kautta sitä asiaa sitten niin, että sillä on jotain merkitystä ja sitä kautta varmasti niitäkin on, jotka on sitä mieltä, että pitää niinku pureutua globaaleihin ongelmiin, vaikka ei tiedetä, onko niistä, pystymmekö siihen millään tavalla niinku sitten impaktia saamaan aikaan. Joo. Okei, mennään tässä kohti loppua. Näistä voisi keskustella koko päivän, mutta moni ei ehkä kuunnella yhteensoittoa ainakaan, mutta mennään kohti meidän yhteisön tärkeitä jäseniä, esimerkiksi erityisesti opiskelijoita. Ja jos katsoo, että he nyt täällä opiskelevat, niin tällä hetkellä niin on ehkä siellä 10 vuoden päästä ovat sitten siellä niin kuin tosi isossa niin kuin siinä roolissa työelämässä tai muualla, jossa oikeasti asiat rupeaa heidän käsissään tapahtumiksi aiemminkin, mutta ehkä näin keskimäärin, niin miten sä näet, että miten tästä eteenpäin niin kuin 10 vuoden päästä, jos ajatellaan, niin miten tämä innovaatioiden luominen, syntyminen on muuttunut? Näetkö sä siinä, että vaikka tämä nykyteknologia kehitys johtaa siihen muutoksiin? Joo, että varmastikin sellainen tietyllä tavalla, jos ajatellaan niin kuin digitaalisuutta ja tällaista niin kuin laskentatehoa ja siihen liittyvää automaatiota, niin kuin mitkä mun mielestä on niin kuin helpompia sanoja kuin joku tekoäly, niin varmasti koko ajan eletään semmoisessa maailmassa, mikä ei ole valmis.
Ja silloin siitä niin kuin mahdollisuuksien avaruudesta pitää aina pystyä poimimaan jotain konkreettista. Ja se tulee olemaan varmaan tämmöisten niin kuin managerien haaste, että sä et voi niin kuin käynnistää jotain omaa tutkimus- ja kehitysprojektia vaikkapa ja lähteä katsomaan, että mikä se oli, vaan sun pitäisi saada niin kuin tavallaan tällä hetkellä saatavissa olevista asioista niin kuin kiinni, että mitkä ovat ne 1-2 asiaa, mitkä sä pystyt nyt realistisesti sitten implementoimaan. Mä otan vähän ihan esimerkin, että kun käytetään ohjelmistoja, niin ohjelmistojen itselleen tekeminen tulee olemaan paljon konkreettisempi vaihtoehto. Että tähän mennessä ollaan niin kuin mietitty, että mikä softa ostetaan. Mutta siihen tulee kylkeen niin kuin tavallaan koko tämä mahdollisuus, että itse asiassa 10 vuoden päästä niin sen asian niin kuin tavallaan itselleen tekeminen, että sä kehität oman softan just sitä sun omaa tarvetta varten, niin se tulee olemaan niin kuin aina vaihtoehto. Niin siinä niin kuin tavallaan sit se mahdollisuuksien paljouden kanssa kouppaaminen, eli selviäminen tulee olemaan niin kuin kaikkien innovaatiopäätöksentekijöiden iso haaste. Joo, tuo on mielenkiintoinen näkökulma. Miten siitä sitten, jos nyt tavallaan nyt, miten sä tästä näkökulmasta tai muutenkin nyt tällä hetkellä neuvoisit sit meidän opiskelijoita tai vaikkapa niin kuin nuoria tutkijoita, joita tämä niin kuin innovaatio ja miksei niiden käytäntöön vieminen yritystoiminnan kautta niin kiinnostaa, niin, mutta he ei välttämättä tässä nyt ympäristössä tiedä, miten aloittaa ja mistä kannattaa lähteä eteenpäin, niin tuleeko sinulla tähän jotain pointtereita? Niin, kyllä se semmoinen niin kuin varmaan sprinttiajattelu, eli pitäisi saada niin kuin nopeasti jotain aikaiseksi, niin varmaan semmoisen harjoitteleminen ihan kaikessa on semmoinen itsensä kehittämisnäkökulma, mitä mä varmaan ajattelisin, että kaikkien kannattaisi tehdä, että vähemmän semmoista niin kuin hidassoutusta tietyn prosessimallin ja aikaisemman niin kuin tavallaan esimerkin mukaan tekemistä ja yrittää niin kuin miettiä, että miten tässä voitaisiin vähän pistää mutkat suoraksi ja tavallaan karsia kaikki turhat rönsyt ja niin kuin tavallaan keskittyä siihen, että tästä tulisi oikeasti niin kuin uudella tavalla, uudella teknologialla, uusilla välineillä sitten mahdollisimman nopeasti käyttistä. Sellaiseksi ohjelmistokehittäminenkin on mennyt, että tietyllä tavalla, jos siellä on yhtään tämmöisiä niin kuin älykkäitä tai automatisoituja komponentteja taustalla, niin joka kerta, kun sä avaat sen softan, niin se on niin kuin eri softa. Niinpä. Aikaisemmin sä kehitit sen softaa silleen, että no niin, tuo tommonen versio ja tommonen versio ja tommonen versio, ja sulla oli dokumentaatio siitä, mitä sä oot muuttanut kussakin vaiheessa, ja nyt maailma menee niin, että just yhden koodarin kanssa viime viikolla katsottiin yhtä järjestelmää, kun me ollaan kehittämässä, niin sanoin, että no, täytyy oikein itsekin katsoa, että mitäs täällä nyt oikein nykyään on. Koska siellä on niin kuin se autogeneroitavia ominaisuuksia, jotka se päivittää yön aikana käyttödatan perusteella itseään niin kuin järjestelmänä, niin ei siellä ole välttämättä edes samat nappulat kuin viimeksi. Aivan. Niin se on mun mielestä niin se varmaan semmoinen sprinttiajattelu, että pystyy elämään sen epävarmuuden, epämukavuuden, dokumentoimattomuuden ja sellaisen niin kuin puolivillaisuuden kanssa, jotta niin kuin edistyksen nimessä, niin se on varmaan se semmoinen itsensä kehittämisjuttu, ettei siitä ressaannu ja poikkeustilanteiden sietäminen ja tämmöinen niin kuin epämukavuusalue. Joo. No miten sitten, jos tähän viimeiseksi kysymykseksi sitten tuosta jatkokysymys, niin mikä sä sanoisit, että yksi konkreettinen askel, joka ihminen, joka nyt olisi kiinnostunut opiskelija tai tutkija tästä sprinttiajattelun niin kuin soveltamista, kehittämistä, mitä hänen pitäisi tällä viikolla alkaa tekemään tai mihin hän pitäisi katsoa? No, niin kuin puhu asiakkaalle. Se on niin kuin yleensä kaikille kehittäjille niin kuin tavallaan hyvä idea, että mene sinne ja puhu asiakkaalle. Että muistan yhden keskustelun erään henkilön kanssa, joka oli kiinnostunut. Hänellä oli vähän tämmöistä taustaa myös kemian teollisuuden puolelta ja sitten hän kiinnosti liiketaloustieteet. Ja sitten mä kysyin, että minkälaisen yrityksen sä haluaisit töissä, hän oli opiskelija. Hän sitten sanoi, että no johonkin semmoiseen kansainväliseen niin kuin tietotavan markkinointi-intensiiviseen firmaan, johonkin kuluttajatuotebisnekseen. Ajattelin tälleen. Mä sanoin, että, no, että onko erityisesti joku, niin sanoin, että kyllä esimerkiksi tämä kosmetiikka hän kiinnostaa, kun siinä on se paljon tätä kemian teollisuutta ja kehitystä, ja siinä on kuitenkin vahvat nämä tämmöiset niin kuin kuluttajamarkkinointidriverit ja tätä niin kuin nykymaailman kuluttajameininkiä niin kuin mitä suurimmassa määrin. Ja sitten mä sanoin, että ootko miettinyt, että menisit niin kuin tavallaan vanhainkotiin töihin, niin kuin, että
nopeiten kasvavimpia segmenttejä on kuitenkin niin kuin iäkkäiden kosmetiikka, että siellä niin kuin yhä pidemmälle halutaan niin kuin hoitaa ihoa sille ammattimaisesti, ja rahaa on niin kuin ikääntyvillä ikäluokilla näin. Katso mua pitkään, että siis niin kuin mä menisin niin kuin vanhainkotiin töihin vai? Se on niin kuin täysin mahdoton ajatus, kyllä, että niin kuin oikeasti mentäisiin sinne, missä se potentiaalinen asiakaskunta on, ja niin kuin investoitaisiin omaa aikaa siihen, että tutustuttaisiin syvällisesti siihen use casein ytimeen, eli siihen, missä niitä sitten käytettäisiin sellaisessa paikassa, missä aikaisemmin ei ole ollut merkittäviä kosmetiikkabisneksiä. Niin se oli hänelle täysin niin kuin mahdoton ajatus. Ja niin kuin, kyllä mä sitä mieltä olen, että sen asiakkaan vieressä saman ilman hengittäminen, hänen kanssaan mahdollisimman paljon keskusteleminen, myös kansainvälisesti, on se tapa, miten hyvää tutkimusta ja kehitystä voi tehdä ymmärtämällä niitä loppukäyttäjiä, joita yrittää sitten palvella. Kiitos Petri. Tämä oli todella hyvä vinkki meille kaikille, konkreettinen ajatus siitä, että miten me voidaan edistää meidän ymmärrystä siitä, jos me haluamme viedä innovaatiot, kehittää asioita ja viedä niitä eteenpäin, niin mitä me tehdään. Ja tähän on nyt hyvä lopettaa myös. Kiitos paljon Petri, että tulit juttelemaan meidän kanssa ja kiitos kuuntelijoille, kun kuuntelit tätä Forest Innovation Talks podcastia, ja nähdään ensi jaksossa. Kiitos.